numero 35, Pelle Matias. Thank you.
TPS-joutsu, ensimmäinen maali. Maalin tekijä numero 41, Aalto Noa, syöttäjä 28, Mäkinen Max. Aika 4.28. Thank you.
Jyrkeä Sarsu, toinen maali. Maalin tekijä numero 40, Mikkola Matias, syöttäjä numero 24, Kulju Leiri. Aika 8.03. Maali oli alivoima maali. Thank you.
ensimmäinen maali. Maalin tekijä numero 97, Kokko Aaro, ei syöttäjä. Aika 13.54. Käynnissä ensimmäisen kerran viimeinen Oh!
Thank you.
pelaaja, numero 64, Mikkola Lauri, 2 minuutin rangaistus, syy kampitus, ajassa 11.03. Thank you.
TPS, Ellen Matias, 3 torjuntaa, Fops Vihreä, Pintsanen Teemu, 28 torjuntaa. Thank you.
TPS Jortsu, 6. maali. Maalin tekijä numero 27, Heinola Martin, syöttäjät 24, Kuulu Eri ja 12, Pöyhmän Verne. Ajassa 34-32. Thank you.
Italia, numero 64, piccola Laurin, 20 rangaistus, syy kuitominen, ajassa 38-33. Thank you.
numero 14, Tiinikoski Alvar ja 16, Pekkimaa Tuukka. Aika 42.06. Lisäys Ops Hirveä ensimmäiseen maaliin. Maalin syöttäjä numero 4, Pyrömäki Oskari. Käynnissä ottelu 2 viimeistä minuuttia. Pelaaja numero 64, Mikkola Lauri. 10 minuutin käytösrangaistus ajassa 43.43. Kolmannen erän
torjunta ja HOPS, Kintsanen Teemu, 18 torjuntaa.